Hei ja moi. Alkoi niinku hyvin, tosi hyvin hiljaa. Tosi hiljainen rauhallinen aloitus tänne. Loistava aloitus. Meillä on tänään pelinä Star Wars Battlefront, kuten ehkä huomaatte. Joo. Tää on tosi hieno peli. Mä en tiedä, pystyy teitä katsoja pyytämään mukaan tähän matsiin nyt, tai näihin matseihin, mihin me mennään. Tuossa varmaan kuitenkin, miltä se hakee näitä peliservereitä, niin että jos tulee pelaamaan, niin saattaa ehkä päästä mukaan. Ja sitten yksi tämmöinen ihan niinku, huomioarvoinen asiahan on siis se, että nyt Jallu on tässä mukana violetilla pelivärillään. Saan puhua. Ja vakituisena pelaajana peräti. On niinku hyvä tämmönen kyllä. Mainioarvoinen asia tässä alkuun. Tällä hetkellä kokeilujakso menossa, että jos pärjää huonosti, niin potkitaan pihalle sitten. Oikein hienosti. Tää on koukuttava peli. Noniin, ja siellä on vielä tämän niin kartsia laittaa, että jes, pääsin FTV-peliin. Okei, eli se systeemi mahdollistaa, että katsotkin pääsee pelaamaan. Tietä. Se on hyvä, katsotaan sinulle kokeilemaan. Ei varmaan liene kovinkaan yllättävä se, että tosiaan itähän en ole tätä peliä pelannut paljon, niin kontrollit on lievästi hakuusessa. Joo. Yes. No tää on niinku, kuitenkin tää on niinku Battlefield Star Warsilla, niin silleen nopea ehkä oppii. Joo, no. Jos lähdetään liikkeelle siitä, että tähän... Mitä? Miksi kaikki ampuu täällä? Ei mitään. Everybody shooting at nothing. Se kiertää tuota. Mitä? Kuka siellä riehuu? Siellä oli pari vähän tämmöstä iskemä. Siis nää on kyllä niin, kuin niin hyviä ampumaan. No joo, nää on kyllä. Tai nää tarkkaa, mitä nää sanoo. Elä missä? Mainensa mukaisin. Mainensa mukaisia kieltä. Siis oikeestikinhan leffossahan ne ei ollut kovin huonoja ampumaan. Ne oli määrät ampumaan huono. Very bad connection to the server. The game... Okei, se on vähän lagit. Okei. Joo, no... Se nyt ehkä. Varmaan kuuluu asiaan, kun kyllä nyt taas pääs pelaamaan. Mut sit tota... Star Wars leffossa, niin nehän Stormtrooperit ei varsinaisesti ole kovin huonoja ampumaan, vaan ne oli määrät. No minä olen kyllä ainakin ihan yhtä hyvä kuin nuo Stormtrooperit tällä hetkellä. No, siinä on esimerkki Stormtrooper kyllä itsekin tässä. Hei, mikä on kyllä Leava? Kuka täällä lähtee pakkoon? Se on Solo liian hattaa, että se no niin, siinähän se oli. Aha, niinpä on. Oho, me muuten voitettiin. Kato. Tämän roundin. Ihme tapahtu. Mikä, the battle has been won, but the match is not over. Jos täytyy ite on. Hei, se on... Kai täällä tykillä pystyy. Kävelepä kuule siin. Missä näitä vihollisia on? Sen kun sanot niin okei, mä kukaan ammu yhtään, mutta sen kun löydät niin kannattaa ampua. Täällä on ihan brootti. No mä tämmöisellä yhdellä tykillä tässä nyt meinaisin ampua, mutta kun ei näitä näy. Näitä ei näy mitään. Ai. Ei nä... Ne on kaikki täällä pihalla siinä niinkö luolan eessä. Mä kauden viritelmät tuolla sun. En nauti. Tämähän on joku tykkö. Eikö ole? Siis näitä... Pakko ollu. Näitä uplinkkejä... Hei. Jos mä näin oikein. Ei, kuka? Orbital Strike, no niinpä tietenkin. Näin Hero Power Rupi menee sinne. Yhtäkkiä vierestä juoksee joku oma, joka vetää sen niinku 0.1 sekuntia aikaisemmin ja käyttää. Jee. Harvoin tässä pelissä ei tiimkilma ole suuttaa. Ehkä se on ihan hyvää vaan. Ehkä se on ihan hyvä, ehkä. Ei tää nyt oo todellista, miten mie en saa näitä ammuttua. Kuka tuo suojakentä on laittanut tuo? Sen kun tiedät. Noniin. Sen kun tiedät. Kaiken kun tiedät, niin sit on helppo. Se on tosi... Ei! Mikä toi AT-ST? Toi on kyllä aivan... No saahan kohta tuo AT-AT tuhottu. Saa nähdä. Silleen ei tää enää paljon helppiakaan ollu, et se on siis... Noniin kaks, ja siinä! Se ottaako paljon damaa? Ei niin, joo, se tuhot. Noniin, me voitettiin vissiin. Ehkä. Ehkä. Sinne. Sitä päät. Ei jäänyt vaan näinkä. Victory, I have no idea what I... Enhän mä pisteiden mä en ole mitään tehnyt, mutta... Pisteistä katsottuna mitään tehnyt, mutta... Mä saan kaks tappo. Oikees, kaks. That's mäkin saan kaks. Some kind of record right there. Mut mien ois ollu meidän joukkueen huono. Hei, olis se jotenkin rannallakin. Leaving game. Mä oon... Tämmönen. Viikiä. Täällä on taas Twitterissä tullut tästä minun naamasta. Kun kuolet ja et oo varma, onko netti huono vai ootko vaan väsynyt? Hei joinatkaa meikäläisen ihan justiinsa. Mä pistin etsimään tällaista moodia kuin Fighter Squadron. Okay, eli tää on niinku vissiin tällaista ilmataistelua. Ai ilmataistelua! No niin, tervetuloa Jokerin lennolle. Tässä on mala! Aha, sulla on nyt ohjaa kunnossa. Kävelin, oltais jo perillä.
Siis ei, tää on hyvin yksinkertaista, että onko se tupla VS. Mistä tää lentäminen on yllättävän, brief? On. Siis te kohti pelissä, what? Missile incoming, hetkel, hä? Okei. Mitä minun pitää ampua? No. Ja nyt me vaan törmäsin. Mä en tiedä, mitä mä teen. Okei. Tää on sulle jotain, mikä voisi tuomaan ohjaamalla paremmin kuin hiirellä, koska tää hiiri on tämmönen rubble. Tää on hyvin, tää on jotenkin hirveen lagisen luonen tää hiiri. Speedboost, mulla ei mitään ideaa, mitä mä teen. Au. Oikeesti ei mitään ideaa siitä. Ai, tullut, terve, miten mä lennän täällä. Miten tää toinen laitos on täällä maassa? What? Tuolee. Hetkinen, mitä? Miten täällä on power-up täällä maassa? Voi joku selittää. Oho, on! Oho, mä löysin jonkin oman tyyppi. No, se oli defeatti. Anteeksi, mitä? Mä en 10 sekuntia pelaa tää defeat. No niin, me kerrottiin kaikki. Hajuakaan mitä tossa tapahtuu. Pääsin vaan lentämään niin älyttömästi, vaan niinku hemmetisi kaikilla erilaisia lentäviä lautasia ja muita Millennium Falconeja ollaan siellä taivas täynnä. Ja... Se mahdollista. Tää itse tuo pommittelyskin toimii ihan hyvin näemmä tässä yhteydessä. Säkö vaan niinku rämmät johonkin? Nyt me pudotin tuohon yllä. Sitä on tapahtunut vaan 2 kertaa. Anna nyt minulle se tappo siitä laitteesta. Missä täällä on niitä joku hieno, parempia koneita? Mä yritän lennillä täällä ja katella, että se löytyy sellainen power-up ja sitten täällä maassa. Jaha. Veikkaat, heti kun löytyy, niin joku vie sen mun nenää eestä tai sitten mä tuhoudun vähän. Tää vaatii myöskin keskittymistä kyllä aika paljon. Joo. No varmuus totta kai. Kyllä, kyllä. Ei näy hero power up. Hei, mitäs mä lennän tuonne, niin kuolenkohan mä? Kato. Boom. Vastaus kyllä. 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 Olisi täällä heti jossakin sellainen parempi kone, niin tällä lentävällä peltiloutalla lennää. Eipä näytä olevan missään. Jäs, me saan tapon! Me saan ensimmäisen tapon! Me saan ensimmäisen tapon! Enemy locking, ei tollasia saa tehdä törkkiä tollanen puu. Se tuhoutu siinä, kyllä. Siis, ei, no niin, nyt löyty. It's mine. Wow. No hoi, sinne nyt meni. Nyt hoidetaan Millennium toi komika kolmasta. No niin, hyvä. Siitä muuten varmaan saa ihan sairaan. Luulis aina. Vähän niinku... No ei... King Red vähän hittaampi tuhota. Eli GGVP. No niin, Victory. Niin, me voitettiin. Win by at least 75 points. Mitä tääkin meinaa? Aa, sillä tavalla. Miten tää niinku... Mistä Cliffi saa tuolta pisteitä varastanut? Ei mä tii... Boom! Wow. Kyllä, sattuu. Tiiä, tyypeillä on 20 tappoa, mulla on melkein yhtä paljon pisteitä. Siis mulla oli 15 tappoa ja 3 kuolemaa ja mie oli... Joo, mitäs tänne Twitterin puolelle on heitetty taas? Katso sä Twitterin, mä pääsin ite tänne, mä oon katsonut mitä pelimuoto täällä on. Jupetits 38 on laittanut 2 tosimiestä ja 1 väsynyt jallu. Hei, mitäs täällä on niinku Hero Hunt? Eli pelaa yksittäisenä herona vastaan joukkoja vihollisia. Katsotaan mitä tulee. Käyn katto. Jop-Air, kävele on se perillä. Eikö se oli yksi paikka jälleen? Hyvin menee, jätkä. Täällä muuten oli vissi, että jos tekee eniten damakea tuo hero, niin susta tulee ite hero. Näin mä taisin lukea nopeia katsottuna. Missä se Greedo on? Kyllä nyt viupaa paapatetaan vaan täällä koko ajan. On tää yksi sankari vastaa 100 miljoonaa jätkää, on tää kyllä. Aa, niin eli tässä on vaan yksi tyyppi, se oli. Mitään, niin kuin... Joo, yksi tyyppi vastaan kaikki muut. Aa, tuolla, se on täällä aluksella. Aha, se vissiin tappaa kai sit yhdestä. No. Se on siis tappaa tosi helposti. Dioxys Queen ei. Vahtelee pahai. No, tuolla kaukana menee. Joo. Tekee tosi paljon damakea. Kuuluvaa sen nauru yhtäkkiä vierestä, silleen moi. Moi. Tykkää. Se on. No ei tykkää. Ampukaa nyt joku, sulla on näin 18. Yritäpä tehdä damakea siihen. Anne. Select new hero. Kuka pääsee heroksi? Tässä ei näy heroa tuossa ainakaan meikäläisen listassa.
What? Nyt se ottaa sen randomilla. Waiting for hero, hero selection. Siis siinä oli listaus, että niin, millä, siis millä prosentilla se on mahdollisuudella voi. Tää. Aha, se kuoli jo nytte. Okei. Okay. No, sehän oli nopea. Mulla on 1% mahdollisuus, tämähän on hienoa. Joppi ei edes oo tossa listas. No kai mä tein damagea! En minä. Mitä onko mä tehnyt damagea sille? No ole, kai sä hipassu siihen jollekin. Meillä on kunnon luotiakaan tossa äsken. No en mä tiiä. Tai sitten mut chanssi oli niin pieni, että se ei edes halunnut antaa mulle sitä nyt. 0. No on se 0.1. On sekin jotain. Käyni. Viite fellas one. Hey, looking for a new hero. Let me be a hero, man! Tiedätkö mitä? Tiedätkö mitä? Todennäköisesti ei ollut kovin iso, mutta kyllä se oli mun puolennäköinen tällä kertaa. Niin, ja vielä kun sä ääneen sen sanoit, niin... Mä manasin sen, tai sitä manaamista. Tosi hyvällä tavalla. Se oli sitä munaamista. Top player killed. Noniin, come get me, bro! Tosta noin. Haha, sä olit siinä! Oi. Ei kovin paljon HP tänään jäljellä. Siitä vaan kokeile ja katso miten käy. Minä en ala myy... Mä en minä vaikka minä... Ei! Oli se sinä peräät? Oli. Joo. No niin, minulla olisi korkein jää. It was me! Ei, kun se on fire spikeille. Onko se silti riittävästi? Ei, koska minä. Minulla olisi korkein jää. Ei, koska minä. Senkin matkia. Matkit! Ottamalla heron niistä mitä siellä on, 4 vai 3. Tämä on matkimista. Sitten kun mie pääsen olemaan hero, niin sitten mie on tota meksikolainen versio tosta, elikkä Juan Solo. Juan Solo. Hei Joppi, tuus käymään täällä. Aha, no en. Niin, joo. Miksi? Kyllä täällä näkisikin jotain, jos aika hieno. On se kyllä vaan niin hankalaa tappaa. Joo. On tainnut juosta ennenkin. On. No on tainnut. Se on ovella, että tota menee kämpiään tuollaisen tiettyyn paikkaan. Oisko nyt? Niin oisko nyt? No mitä? Kyllä! Kyllä! Noniin, sitähän ei. Näyttää sillä. Noniin, kokeillahan nyt. Ei. Vähän ilkiä puu. Jalo, tuu tänne kuolemaan, niin mäkin pääsin pelaamaan. Noniin, loistavaa. Missä sä oot? Sä oot tosi kaukana. Missä sä oot? Ei näy. Tää What? Missä ihmeessä sä oot? Morjens! Jumpscare. Kiitti, Allu. Kiitti. Se vaan säikyttelä. Se on vähän säikyttelee. Ei kato yhtään damage. Miks sä spawnaa aina niin kauas? Suakeli! Hei, kuka minua ampu? Se oli minä. Perhana! Älä nyt mene kuolemaan noille muille tyypeille. Oi ei. Sitten suma. Kyllä me saa aina. 40% chanssia. Nonii. Ja nyt mä näytän miten pelataan Millennium Falconilla. Asiat sellaiset. Kyllä.